Moikka moi, Webope tässä. Tässä tosi simppeli ja nopea vinkki, minkä opin itse äskettäin. Tiesitkö, että Windows 10 voi avata nettisivuja huomattavasti vikkelämmällä tavalla niin, että käytät hakua? Haku löytyy alhaalta joko hakukuvakkeena, kuten itselläni, tai hakukenttään. Kirjoita tänne yksinkertaisesti haluamasi www-osoite. Kun olet kirjoittanut, paina Enteriä. Tämä avaa oletusselaimesi ja suuntaa suoraan tähän kirjoittamaasi osoitteeseen. Varsin näppärä silloin, kun nettiselain ei vielä ole esimerkiksi käynnissä. Webpage kiittää ja kuittaa.